Tervehdys arvoisat katsojat. Mä tein tuossa aikaisemmin tuommoisen video, missä oli ystävänpäiväkortti ja lahja, minkä sain ystävänpäiväkortti. Ja sitten tietysti tullut kysymyksiä, että mitä mä itse ostin. Niin mä ostin tällaisen ystävänpäivälahjan vaimolle. Eli tää oli tämmönen sydämen muotoinen. Tässä on pehmokarkkeja ja sitten tuommoisia toisenlaisia karkkeja. Tää oli ympäri tästä ja tuolla, mutta siinä on nyt osa jo maistunut aika mukavasti. Eli tämmöisen kivan jutskan mä ostin tänään. Eli kyllä tässä itsekin ihan tuli ostettu ja kelpas kyllä tää. Tosi hyvä maku siinä on noin. Tuli itsekin maistettu hieman. Eli tämmöstä ostosta itse tuli tehty.